Yhteisaplodit. Hyvä leiri. Valmiina vaan omat jutut. Yes, hyvä. Ja pidä, pysy päällä. Pysy. Väkiste, pidät sen. Ja pois sieltä, Renny. Pidä. Pois sieltä, jatku. Nätti suutti oli leivi, sait pisteen. Oot kaksi perässä. Tarkkana vaan, leivi. Nyt tules. Joo, hienosti. Ja nyt tiukkana, leivi. Okei, sitten vaan avaamaan. Selkä suorana, hyvä posture. Kaksi edellä, leivi. Hienoa. Ja saman tien sit, Renny. Älä anna se kaivaa, selkää suoraksi, leivi. Varot kaikkeen. Ja Henry ja Rasmus sisään. Mitä leistä taas? Varoit teillä käsillä. Leivi, älä anna kaivaa. Kisastipendi. Tuli pisteen. Sitten tyttöjen sarjaa 2023 syntyneen. Bronssille leivi. Tulivat Tiia Takkinen, Emma Maailmatra ja Nea Haata ja Vareto Helsinki. Ei oo kiire, Renny, mihinkään. Ihan rauha. Älä lähe. Älä lähe vielä. Ihan rauha. Valmistele rauhas vaan, jos on varma. Ihan rauha. Okay. Ihan perus, leivi, halaat käden, jos tulee paikka, ja sit iso silta. Joo. Ja vielä uudestaan. Rohkeasti vaan, leivi. Ja sitten sarjassa hopealle tänään tuli Sara Lehto, Nokian kamppailu-urheilija. Leivi, lähde vaan tekee duunia. Ota vaan se lieve, Renny. Pikkasen riskilläkin, ei se haittaa. 2-6 on tällä hetkellä, niin jos sä tarjoat jotain, mutta sä pääset sieltä tilanteesta, niin hyvä. Et anna sille kumminkaan mitään. Voit hakea vain yksi jalka halttiin. Työnnä sieltä kaveri lantiosta. Ja kuuntelua ja 200 euron isostiperin tänään pokkaa. Salla Simola, Hangon Hyrsky. Leivi, kädet lantioon. Muista se toinen käsi. Ja vielä tytölle raikuvat aplodit suorituksista. Leivi, vielä on kaikki saumat. 250 jäljellä. Nyt vaan pääst kippaa itse sieltä päälle, pata päällimmäiset, niin sulla on kaikki saumat. Ja tätä meille kolme odotetaan. Otto Espo ja Aleksi Björn. Nyt Leivi kiusaa sitä! Hyvä! Hyrninen ja Aho, tämmöinen kaksi. Just loppuun saakka. Voit myös koittaa hakea halfista yhtä jalkaa itsellesi. Lähet työntää rajusti lantiosta. Noin, ota halfi. Noin, ja nyt kättä heti. Liiku vaan, väännä leivi. Ei tuu siitä, käänny vaan sinne minne pääset. Liikettä sinne minne pääset. Stop. Ja valmistautukaa Rohe Uski, Emil Eipol, Rikku Turro. Hyvä oli, Leevi. Pisti Knesiri ja Rasmus Leppälä.